Like gravity. Vai, laituri päälle. Iske vaan, Levi. Mennään vaan Juuso poikki ja lyö poikki vaan. Poota, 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 poota. Hyvä. Pois, pois. Entä peitä? Maljeista nousi. Ottakaa kaveri. Noin, ota sä maljeista. Pelattavaa. Niin voi syöttää. Juuso, paljon menossa. Maljeista. Nimi auttaa. Hienosti. Hyvä toivaa. Hienosti. Hyvä. Ota nyt se auta. Mitä tulla tapaa? Hyvä. Pojat hyökkäneet siihen. Samanlain pallon liikkeelle. Mennään. Hieno. Hieno. Hyvä. Hyvä, maali vaikka toki. Hyvä. Leo, sun on, sun on. Paina vaan, paina vaan. Leo, se on jaksaa, Leo. Hyvä. Paina teitä. Huuto. Ja kaikille teille. Paina päälle. Aksu ylemmäs. Peliä käytiin vaan. Aksu valmiina nostamaan, mutta liian alhaalla. Hyvä oli. Eikä laatta, eikä vaihdu. Jatka, jatka, jatka. Aksu terävempänä. Hyvä. Hyvä, ei tuu. Hyvä. Merellä vai näy? Jesse näyttää suuntaan, ei tiedä kenen vaan pari. Ei tuu maalille. Selvästi suuntaan siihen. Maali eteen, ei tuu. Moke eteen, ei tuu. Moke eteen, ei tuu. Hieno. Onille liittyvää, hieman nopeammin. Iskee tuu vaan. Hyvä. Jesse lähelle. Puottaa, puottaa, riittää. Hereillä. Puottaa, ei tuu. Ratka se vaan. Ujaa vaan. Hyvä. Hyvä Aapo. Hyvä oli. Kääntyy. Paina vaan Eetu. Iske vaan. Iske vaan. Näin juuri. Vielä vaan Eetu. Hyvä! Painettavaa! Painettavaa! Pelaavaa! Kuotta, ei tuota maali yhtäkin! Ota maali yhtäkin! Niin, Pekko! Niin, pelaavaa! Katsotaan nauhaa täällä käteen. Johannes päälle vaan. Siinä varmistaa, älä lähde sinne. Irja, lähde sinne. Mekkiä missä puhuu. Puottaa, puottaa, puottaa. Seuraa Viljami. Poikki vaan! Poikki vaan! Vielä, vielä, vielä! Hyvä, Roope! Hyvä, Roope! Nimi valmiina. Entä tuolta? Jatko, jatko, jatko! Pelattomana Valkonen. Esille, Jimi. Hyvä, Mikkel. Hyvä! Hyvä! Valmi! Iske vaan, Levi! Niin on, siinä on hyvä maali. On vain mennyt siinä. Nimi pelattavana. Iske Niilo, iske. Jatka, jatka. Hyvä Levi. Kiire Jimi alaspäin. Niilo Tomaa.
Ja nyt on maali. Maali. Perään vaan vielä. Hyvä, paine vaan. Hyvä, ei sinne voi pelata. Liikkeelle Leevi. Hyvä, juuri näin. Leo oti sopi. Hyvä vielä vaan röyhiltä. Leevi oma laita. Haasta. Hassu haasta, vaikeita. Hyvä oli. Kato Juuso. Iske kiuso. Iske. Hyvä, hyvä. Paljon valitalli. Mennään!
poikki vaan. Poikki vaan. Laitaa pikkuminen. Hyvä Apo. Hyvä. Hyvä. Oja. Hyvä Apo. Hyvä Apo. Hyvä Apo. Valmiina Aksuja syöttää, niin mennään. Lähellä. Hyvä, Väinö mukaan vaan. Loistaa, kaksi ykkönen. Lähellä. Hyvä, koska peitä peitä. Ei tämä peitä. Kaski. Pojat maali eteen, hei. Anna paine. Nyt nopeesti, siellä on kaksio. Lähellä kapeesti. Maski. Hyvä nuppi. Hyvä, pelastamme. Onko? Hyvä Apo. Kaksio! Paikalle! Ei pääse Väinöstä keskitä vaan. Aksu ja Luukas. Hyvä. Aksu ja Luukas vaihtaa. Kiire Aksuja. Luukas vaihtaa. Ei tuo vaadikke. Hyvä, niin kääntyy. Kääntyy, kääntyy, puottaa, puottaa pojat. Hyvä. Laitu nyt töitä. Nuutti oikea laita. Älä pääse kääntyy nytkeen. Ei pääse, ei pääse.